Moi! Minä olen Leeni, tuossa on Iiris. Me ollaan Tamysta ja tämän videon tarkoituksena on demonstroida joitakin yksinkertaisia käsimerkkejä, joita voit käyttää milloin vain, kun olet isommassa keskustelussa tai kokouksessa. Nämä käsimerkit ovat jokseenkin universaaleja ja voivat helpottaa keskustelun kulkua ja alentaa pelutasoa. Hi, I'm Iris and this is Leeni and we're from Tamu, the Student Union of Tampere University, and we will be showing you some hand gestures that you can use in any kind of a big discussion, assembly or meeting so that the conversation will go a little bit quicker, and these are somewhat universal so you can use them anywhere. So let's start. Jos olet samaa mieltä puhujan kanssa, voit heiluttaa käsiäsi näin. If you agree with the speaker, then you can wave your arms like this. Jos puolestasi olet eri mieltä puhujan kanssa, voit heiluttaa käsiäsi näin, mutta harkitse kuitenkin tämän käyttämistä, sillä se voi lannistaa puhujaa. If you disagree with the person speaking, you can wave your arms like this, but please do be considerate as it might discourage people from speaking. Jos puolestasi olet sitä mieltä, että puhujalla menee liian kauan aikaa niin kuin hän pääsee asian ytimeen, tai hän on jo käyttänyt mielestäsi tarpeeksi aikaa puheenvuoronsa, voit pyörittää käsiäsi näin. If you think that the person speaking has been using too much time or has some trouble getting to his or her point, then you can wave your arms like this to show that they need to be a little bit more quicker and more concise. Jos haluat kommenttipuheenvuoron, nosta molemmat etusormesi ilmaan näin. Mikäli sinulle myönnetään kommenttipuheenvuoro, käytä se heti, äläkä puhu pidempään kuin 30 sekuntia. If you want to comment directly to a point that has been made, then raise your fingers like this. And if you are given the right to comment, then do not use more than 30 seconds, as they are really meant to be short comments. Jos sinulla on niin sanottu tekninen pointti, muodosta käsilläsi T-kirjain. If you have a technical point, so if something goes wrong with the screening of the meeting, or if you have something about the agenda of the meeting, then you can form the letter T with your hands so that you can quickly fix the problem and get on with the meeting. Rohkaisemme kaikkia käyttämään näitä käsimerkkejä ja jakamaan tätä videota. Kiitos, että katsoit videon. We encourage everyone to use these gestures and to like, comment and share on this video. Thank you for watching and bye bye. Moro!